Mitäs tämä kaupunki sitten? Tämä on suosituin vastaus meidän poikien mielestä. Laula Paranoid. Hei, oikeasti kuka siellä tietää? Mä oikeasti voin laulaa Paranoidin. En kyllä tässä, mutta mä lupaan, tuu joskus, jos sä näet mut jossain, niin mä laulan sulle Paranoidin, koska mä laulan aina. Mutta yleensä mä laulan Michael Jacksonia. Tämäkään ei ole kuitenkaan oikein. Ei kyllä, ei pysty Paranoidia oikeasti vetää, ei vaikka huutomerkillä. Mutta mä voin kuule vähän lausua sulle. Like a feels with my woman, cause she couldn't help me with my mind. Siinä oli kuule sulle vähän Paranoidia. Mut joo, ei kyllä Paranoid, ei kyllä lähes karaokeessa, vaikka hirveästi tykkään laulua, niin ei kyllä. Ei kyllä, sori vaan. Mut joo, ja tällä lailla teidänkin pelinä tästä kuulkaa aukaa. Osi on hyvempi, eikä ole hyvempi. Michael Jackson on paljon parempi, sanoit ihan mitä tahansa. Ei pistä kuulkaa oikeeta kaupunkia, eikä ruveta nyt ottaa tässä mitään, kuulkaa musiikkitaistelua vaan, mutta ihan oikeesti. Täältä voi oikeesti voittaa 30 tonnia, sit sä voit mennä vaikka kattoo kuule Osia keikalle, sä voit mennä laulaa Paranoidia sinne vaikka Osin kanssa, jos sus tuntuu siltä, mutta sieltä tulee taas mielenkiintoista. Vihellä Paranoid. En vihellä Paranoidia, jos pistät jonkun Michael Jacksonin biisin, niin voin vaikka oikeesti laulaa sen, mutta en vihellä Paranoidia, koska Paranoid on niin loppuun kulutettu biisi, että se ei oo enää hauskaa. Hieno biisi, mutta ei se oo hauskaa oikeesti. Ei voi kukaan nyt, en lähde täällä kuule laulaa Paranoidia. Mutta näin! Ihanaa, että siellä löytyy näitä osifaneja. Nämäkin osifanit vois oikeesti nyt ottaa itseään niin sanotusti niskasta kiinni ja lähteä peliin mukaan, koska hekin voivat sitten 30 000 eurolla vaikka mennä moikkaamaan Osia, missä hän sitten ikinä keikkaileekaan. Mm. Ja nyt tulee oikeesti taas sellainen vastaus, että laula Piidit. En voi laulaa, en saa laulaa, laulusin oikeesti. Laulasin ja saisin, kuulkaa vähän musaa sinne taas. Ja mä en saa mun ohjaajat lupaa oikeasti anteeksi. Meillä on niin, tiettäkö, tiukka ohjaaja töissä, että mä en olisi lähtenyt tähän ihan heti mukaan. Mä voin laulaa sitten, kun lähetys loppuu, jos mikki jää päälle, niin kuule vielä loppusoinnut teille sinne. Mutta ei kyllä, en voi laulaa, mutta ihana biisi joo. Tiedän, että sinäkin siitä varmaan nauttisit minun laulamanani. Mutta hei, mitäs muuta? Saat laulaa. Täällä ohjaaja vastaa, saat laulaa. Jännittää. En rupea laulaa. En oikeesti kehtä, koska sit siitä tulee kuitenkin sanomista. Ei ruveta laulaa Michael Jacksonia lähetyksessä. Jos tulisi joku toinen biisi, niin voisi laulaa joku vähän hitaampi. Nössö. No mä oikeesti, tule tänne oikeesti tuomaan Michael Jacksonin, niin mä rupean laulaa, mutta siis mä tarvin sen musan taustalle, ja mä nyt voin tästä kuule ruveta luikauttaa jotain sävelmiä. Täällä kuulkaa Suomen kansa ihmettelee, että minkä takia toi nainen laulaa telkassa Michael Jacksonin, mikä tää ohjelma, että oikeesti pitäisikö soittaa jonnekin? Pitääkö soittaa jonnekin? Hakekaa se pois tuolta. Hei, mutta niille, jotka olivat ennen mainoskatkoakin mukana, niin lauloin tuossa muuten mainoskatkon ajan Michael Jacksonin, että harmi, että ette ollut kuulemassa, mutta se oli erittäin kaunista. Täällä isossa studiossa varsinkin niin kun akustiikka toimii niin hyvin. Mutta hei, nyt sieltä tulee taas. Soita kainalolla, Paranoid. Hei, näin vähän on porukkaa, että jaksetaan Paranoidista jaksaa vielä kainalolla soittamaan. Ihan oikeesti, hei, nyt pitää sanoa sulle, että nyt valoja päälle. Paranoidi ei voi todellakaan soittaa. Mut hei, muistaakseni Metalliliiton yleisöäänestyksessä tämä biisi on valittu vuosituhannen parhaaksi metallikappaleeksi. Paranoid. Mutta se on varmaan, mä en tiedä, johtuuko se, että voiko siihen vaikuttaa sekin, että tää on ennen kaikkea hyvin legendaarinen kappale. Että voisiko se olla sekin juttu, että ei se nyt välttämättä ole kaikkien mielestä juurikaan se paras biisi, mutta se on vaan ihan oikeesti. Paranoid on semmonen biisi, että ei varmaan niinku missään päin maailmaa löydy sellaista kolkkaa, missä ei tiedettäisi, mikä on Paranoid, kuka sen on tehnyt ja miten se menee. Mutta todellakaan Paranoid on sellainen vastaus, että sitä ei voi kuule 30 000 euroa millään lailla liittää, koska se ei siihen liity. Eli Suomen läntisistä kaupunkia haetaan ja kaikki tietää, että Paranoid se ei ainakaan ole, mutta